Terve! Miika tässä morjens. Eli nyt mulla on uusi Miikan terveellinen ruoka osa 14. Ihan uusi video. Ja minä nyt esittelen mainoksia. Rasvaton maito. HK. Ylikypsä saunakinkku. Ja Monsieur Meilleur. Malkasipuli-voita. Ja täällä on pannukakkua, leipää, suomalainen ortemanni. Ja tässä on peseli ja kurkkua, salattia. Ja täällä on vielä savu. Ja tässä on tämmöstä ruokaa mä syön kaikki. Gluteeniton ruoka. Me nyt aloitetaan leivistä. Eli nyt tässä mulla on leipäpussi. Ja nyt aletaan leipät. Lauta. Ja tässä on lauta. 2 litraa. Ja. Just näin. Otetaan pieni mainostauko. Nyt mulla on leipä. Eli äsken mä tulin niin ja nyt tehdään tämmöstä ihan terveellistä ruokaa taas kerran. Nyt laitetaan voiteleipä. Nyt otetaan taas pieni mainostauko. Ja tässä on peseli. Se on kevyt. Omega 3 ja 6. Tässä on sydämen merkki. Vähemmän sokeria. Se on sen sydämen merkki. Vähemmän sokeria. Ja kohtuudella voita. Ei tämmönen pikku määrä. Tämmönen. Näet? Joo. Ihanaa, äiti on tehnyt hyvää kotileipää. No. Voit tehdä myöskin ihan itsenäisesti tehdä tämmöstä hyvää. Tää videon Miikan terveellinen ruoka osa 14. Kyllä. Nyt leivät on voideltu. Nyt pidetään pieni mainostauko. Ja nyt lämmitetään leivät. Eli nyt mennään mikroon. Nyt lämmitetään nyt ensimmäisenä. Ja nyt pitää ihan kotimainen voi tehdä. Nyt laitetaan leipä mikroon. Laitetaan tuonne. Laitetaan kopuja, ei pala pohjaa. Kaateleita. Nyt pidetään pieni mainostauko. Nyt leivät on valmiita. Mikrosta tuli
Nyt ne on nyt. Eli nyt laitetaan leivälle kurkkua. 2 semmoista 4 siivua leivälle. 1. Ja 2 jakaselle lepää, sori. Noin. Kurkut laitettu. Sitten makkarat. Nyt pidetään sitten pieni mainostauko. Eli nyt mä laitan tämmöstä pitkään kypsynyt aito sauna parvikinkku leivälle. Se on tämmönen makkara leivälle. Jokaiselle leipää, vaan 1 siivu. Hei, tämä on viimeinen. No. Nyt pidetään taas pieni mainostauko. Ja nyt laitetaan tämmöstä. Et semmosia valkosipulivoita. Eli kohtuudella. Eli teistä tulee mainio ateria. Vaan tämmönen. Vaan lämmin versio. Johon kinkun päälle saadaan sitten hyvä maku leivälle. Vaan kohtuudella. Tästä tulee herkullinen ateria. Noin. Nyt on laitettu valkosipulivoita kohtuudella. Ja nyt pidetään pieni mainostauko. Eli nyt laitetaan tämmöstä HK ylikypsä saunapalvikinkkua, vaan 1 siivu jokaiselle. Tämä on sitä terveellinen ruoka. 1 ja jokaiselle 1. Noin. Nyt pidetään taas pieni mainostauko. Eli nyt mulla on tässä suomalainen ortenmanni, joka se on sisältään hyvää. Kevyempi 17%. Vaan 2 siivua. Jokaiselle leipää. Vaan 2 siivua jokaiselle leipää. Noin. Tässä mun leipäni on. Ja nyt kuvataan seuraavaksi viikon päiväruoka. Osa 14. Ja nyt kuvataan Miikan päiväruoka osa 14. Ja tässä on lautanen.
Eli tämmöstä tänään. Tämmöstä tänään. Eli äiti on tehnyt tämmöstä ei tämmöstä. Mikä se oli? Äiti on tehnyt. Äiti on tehnyt tämmöstä lasagnea, tämmöstä herkkua. Ja siihen kyyttipojaksi on pannukakku kyyttipojaksi. Tämmöstä tänään Miikan päiväruoka osa 14. Erittäin. Ja tohon reunaan laittaa sinne pannukakku kyyttipojaksi. Ja siihen tulee mantsikoita. Otetaan pieni mainostauko. Ja nyt tässä on mantsikoita. Laitetaan pannukakun päälle ja lämmitetään. Ensimmäisenä lämmitetään tämä ateria. Ja tässä on pannukakku. Tämmönen pannukakku laitetaan tohon noin kyytipojaksi. Ja nyt pidetään pieni mainostauko. Tämmöstä ruokaa ei tänään tarjolla. Nyt pidetään pieni mainostauko. Ja nyt kuvataan Miikan jumppa osa 14. Pieni mainostauko. Nyt laitetaan mansikoita tähän pannukakun päälle. Mä unohdin. Mansikoita. No, nyt mulla on ateria valmis. Sitten vaan nauttimaan. Miikan jumppa seuraavaksi. Osa 14. Pieni mainostauko. Nyt otetaan pieni jumppa tähän. Ja sitten kahvikohtaus. 5. Ja tänne 5. Ja sitten kahvinmurut. Ja 5 mulla. Ja sitten kahvi purisemaan.
Siinä oli kaikki. Hei hei.